Lähdetään. Mihin? Karaokeen. On perjantai. Masentaa. No mikä? Kun juon niin paljon. No miksi sitten juot? Kun masentaa. Anna numeroni. En tiedä edes nimeäsi. Kerron ensi kerralla. Pannussa homeinen kahvi ja lattialla astiat. Hukkasin puhelinnumeron. Miksi et kysy numerotiedustelusta? En tiedä nimeä. Se kieltämättä vähän haittaa. Olen vankina täällä ikuisesti, myös hautausmaata kiertävät aidat, kun päättyisi viimein maallinen pesti, mut syvempään kuitenkin. Olen etsinyt sinua kaikkialta. Ajattelin, että löysit mieleisemmän. Itseäni siedä, en tarvitse muita, sinusta en tiedä, myönnän jos. Mukava asunto.